Joo, morjesta vaan. Hei, kuulkaa, semmoista mietin tuossa yksi päivä. Ja itse asiassa multa on monta kertaa kysyttykin semmoista, että onko mitään listaa, että vois katsoa, että Suomen videovuokraamoja, että mitä vuokraamoja on ollut missä päin Suomea ja vielä jopa semmoista, että mitä siellä saattaisi olla ollut tarjolla. Mutta kun ei mun ainakaan, mun tietääkseni ei semmoista listaa oikein oo, joten sen takia aloin tekemään tämmöistä videoa. Meikäläisen niin kun parhaat tämmöiset videovuokraamomuistelmat, eli luvassa on tämmönen 40 minuuttia tämmöistä videovuokraamon nostalgia täältä Tampereen seudulta. Ja lisäksi aion käyttää tätä uutta One Plus 12 puhelinta kuvatakseni tätä kyseistä videoa, ja te näette videon tällä lailla. Tämmönen näkymä tulee teille sitten. Eli lähdetään vähän kuvaileen sitten ja muistelemaan. Okei, nyt oon saapunut tänne Lammin päähän ja täältähän mulla onkin tämmösiä mielenkiintoisia muistoja. Nimittäin tää rakennus tässä, Ylöjärventie 25, niin silloin aikanaan joskus 80-luvun puolivälissä, 85-86, niin silloin tässä oli semmoinen pyörävuokraamo, joo, polkupyöräkorjaamo. Ja täältä sitten käytiin aina silloin tällöin isän kanssa vuokraamassa filmejä, koska hän asui täällä sitten tässä ihan lähittyvillä. Ja sitten viikonlopuksi sitten, kun oli viikonloppupoika, niin täältä sitten tultiin hakemaan filmejä. Olisikohan tämä ollut ainoa Lamminpään videovuokraamo sitten tämä tai NS videovuokraa, mutta tämä just todistaa sitä, että niin kun, kummallisista paikoista saattoi löytää niin kun videovuokraamoja. Eli siellä oli pieni semmoinen hylly sen polkupyöräkorjaamon nurkassa. Siellä oli lastenfilmejä ja sitten oli jotain toiminta- ja kauhuelokuvia. Mutta kaksi elokuvaa muistan, että täältä olisi tullut vuokrattua silloin iskän kanssa sitten aikanaan. Ja toinen oli sitten toi William Shatnerin tähdittämä, onko se John Budcardosi ohjaama toi Kingdom of the Spiders, joka by the way juuri tuli sitten tässä syksyllä, niin on ilmestynyt Kino Lorberin Blu-rayna sitten, niin loistava filmi, niin se tuli täältä sitten vuokrattua ja sen mä muistan aina sen loppukuvan, se kun hienosti nämä hämähäkit on sitten tehnyt sen koko kaupungin paketoinut sitten hämähäkin seittiin. Sori spoilerit, mutta en mä nyt usko, että tää nyt on semmoinen kauhean vakava. Mutta se toinen on se legendaarinen, mikä on niin kun todellakin se, mikä on ikuisesti syöpynyt muistin syövereihin. Siis Luigi Cozzi tai Luis Cozzin mahtava italialainen science fiction elokuva kuin Contamination, kuoleman koura. Kalsor Video kautta Phoenix Video -labeliltä tuli sitten semmonen mustakoppainen VHS ja se oli näitä harvinaisia italosplättereitä, mikä Suomessakin julkaistiin ja se oli uskomaton vilmi sitten ja se oli peräti leikkaamaton ja Suomessa tietysti kiellettiin videolain saapuessa ja Englannissakin se oli videonästi. Niin muistan, kun se tuli katsottua, että oi saatana, tää on jännittävä se. Siinä on niin joku tämmönen tyyppi, tämmönen laiva, rahtilaiva, missä on munia, vihreitä alien munia, ja ne räjähtää ja sitten ihmiset räjähtää, kun ne saa sitä happoa päälle, niin ihmiset räjähtää niin kuin palasiksi sitten ja mahat räjähtää hidastettuna verta roiskua. Ja se oli siellä, mä selitin koulun pihalla ja sitten, tai tarha, mä en muista, onko se koulu vai ihan niin kuin eka toka luokan pihalla selitin, että tämmönen alien elokuva on olemassa. Joo, ei kukaan usko semmoista, kun en mä tiedä, oliko näitä Phoenix-videon filmejä sitten, niin kuin ainakaan näissä R-kioiskeissa ei välttämättä ollut, mutta se on semmonen, että siis en millään muista, että oliko sillä, mikä sen polkupyöräkorjaamon nimi oli, ei mitään muistikuvaa, mutta sen muista, että siellä semmonen sattuu olemaan sitten ja tämmönen Lamminpään muisto. Sitten vielä tosta pitää mainita, että heti siinä välittömässä läheisyydessä oli sitten tämä grilli, joka nimi oli varmasti erilainen silloin 80-luvun puolivälissä. Nyt se on ollut näköjään Jaskan pizzagrilli, niin tästä sitten tultiin evästä hakeen. Nyt tästä ei ole kyllä varmasti vuosikausi haettu evästä muuta kuin jotkut rotat ja torakat sitten tästä ilkivalloin tehdystä reiästä tonne, mutta täältä sitten monesti tuli haettua esimerkiksi höyrymakkaran muista, joo, ne oli jotenkin sikahyviä, niin kuin. Mä en muista, että mä olisin missään muualla ikinä saanut höyrymakkaraa. Ehkä just jotain sellaista kiuasmakkaraa, mutta niin kuin höyrymakkaraa tästä otettiin ja lihapiirakkaa ja joskus sitten ehkä jopa
juustoburgeria sitten. Sitten toinen lamminpää muisto, mikä vielä pitää tässä sanoa, koska tää on ihan tässä lähettyvillä. Ei liity leffoihin, mutta tämä talo, en vitti kauheasti kuvata, kun tää ilmeisesti joku yksityinen talo, mutta tässä autotallissa juuri tuolla piti sitten toiminimi Kari P. En vitti sanoa nimeä, koska ei välttämättä ehkä haluaa videolla tulla mainituksi tämä kyseinen henkilö, mutta tämä henkilö sitten maahan toi Nintendo ja muita pelikonsoleita. Tämä oli paljon myöhemmin sitten kuin toi videovuokraama tuossa. Olisiko ollut 90-luvun alkupäätä, 80, ihan 80-luvun loppua, 90-luvun alkupäätä. Niin täältä tultiin sitten oikein hervannasta asti ihmettelen tätä. Se oli myöhemmin sitten nimellä Game House. Ja sieltä sitten tuli näitä tämmöisiä piraattipelejä sitten ostettu. Muistatte nämä tämmöiset 52 pelikasetit ja tämmöiset, niin niitä sai täältä. Ja käytettyjä pelejä ja tällä. Oikeastaan jos sä halusit käytettyjä pelikonsolipelejä, niin niitä piti. Tämä oli niin kuin ainoa paikka Tampereella, mistä niitä silloin pysty vaihtaa ja tällä. Niin kuin hieno palvelu kyllä, että muuten jos halusi ostaa pelejä, niin sit piti mennä johonkin supermarkettiin tai Citymarkettiin ja tällä ja toi Manner lelukauppaa, mutta Gamehouseista sai ja sai importteja, amerikkalaisia versioja, japanilaisia versioja, ja ne pysty tekemään sitten näitä modifikaatioita sitten myös, että ne modifoi sun konsoliin sinne, että sinä voi pelata toisilta alueilta pelejä ja piraattipelejä ja semmoisia. Oho, saatana, jatkaa jo melkein päällä. No niin, mennään tästä vähän pois. Tieto. Niin. Joo, ja sieltä tuli sitten Super Nintendokin ostettua sitten aikanaan sitten, ja vietiin kaikki vanhat Nintendot, vietiin pois ja otettiin vaihdossa Super Nintendo. En tiedä, mitä sitä välirahaa maksettiin, siis tästä on tosiaan se reilu 30 vuotta aikaa sitten, mutta täältä tultiin tosiaan Hervannasta bussilla, ja tänne oli tosi hankala tulla bussilla Hervannasta, siis niin kuin lammin päähän, että niin kuin joutui siinä niin kuin vaihtamaan bussia, ja siis se saattoi tunnin kestää se bussimatka tässä, niin kuin Hervannan yhteen suuntaan. Ja jos oli hyvä säkä, että bussit meni sillä oikein päin. Oli kultaisia aikoja, paljon hyviä tuli hommattuja sitten, ja Japanin versio tosiaan Super Nintendosta, ja sitä tuli sitten pelattua perkaalle, se oli kyllä kova, että Game House forever, yeah! Sitten ollaan saavuttu täällä Tampereen keskustassa tähän Näsilinnan kadun ja Satamakadun kulmaan. Ja tässähän on tämmönen hieno thai-hierontamesta. Mutta tässä aikaisemmin sijaitsi semmonen kuin videokeskus, joo. Jos muistatte sen mun taannoisen pakettiauto videohakureissu videon, niin pitkälti sen videokeskuksen näitä jäämistö VHS ja sieltä varastossa sitten haettiin Catchmatchin kanssa. Mutta täältä tuli sitten aikoinaan, joskus 90-luvun puolivälissä about semmoista, tuli vuokrailtua aika paljon vilmiä, koska täällä oli halvat hinnat. En nyt muista mitenkään, kuinka paljon se oli se hinta sitten tässä, mutta siis tyyli joku 30 markkaa ja 3 leffaa viikonlopun yli, jotain tämmöistä. Ja muistan, että ainakin haettiin Catchmatchin kanssa, niin ainakin On Deadly Ground, se leikattu paska VHS. Se oli varmasti jotain muitakin. Täällä oli uutuudet, ne oli kans sama hintaisia. Ja sit myös näitä vanhempia klassikoita. Perhana kun muistaisin, että siellä oli isot hyllyt näitä vanhoja klassikoita. Mä en nyt millään muista, että me oltais otettu niitä, mutta ihan varmaan tuli otettua just semmonen tyyli 30 markan setti, 2x30 markan settiä ja sitten uutuuksia vähän vanhuksia sitten, mutta On Deadly Ground muistuu mieleen. Varmaan se on painunut mieleen ehkä sen takia, koska niin kuin se oli niin vitun paskasti leikattu se VHS ja niitä vitutti. Siihen aikaan nyt ei ollut niin välttämättä aina niin paljon tietoa sitten, että mikä on leikattu ja mikä ei. Ja siitä pitää vielä sanoa, että videokeskus oli ilmeisen suosittu siis videovuokraamo, koska siis ne nauhat oli, ainakin ne mitä me vuokrattiin, mulla on semmoinen mielikuva, että ne oli tosi ruotoisessa kunnossa, vaikka ne oli uutuuksia. Esimerkiksi just se On Deadly Ground, niin se oli tosi paskassa kunnossa ja siis sillä lailla, että värit vuotaa ja hirveästi dropouttia ja tällä, ja se oli vielä leikattu ja se oli niinku money well spent. Joo, sit ollaan sisällä täällä Sokoksella Tampereen keskustassa ja tässä on nykyään apteekki, mutta mulla on semmonen vahva muistikuva, että tässä oli iso videovuokraama silloin back in the day. Se oli nimenomaan tämä kulma tässä
Ja siellä oli ihan sikana Warner Home-videon kasetteja, se on varma muisti. Ja täällä mä ihastuin semmoiseen leffaan kuin Galaxy of Terror, kauhun planeetta. Niin se, mä olisin niin halunnut vuokrata sen, mutta siis kun me oltiin, kato, äiten kanssa oltiin täällä kaupungilla, niin se sanoi, että ei täältä mitään vuokrata, ne joututaan sitten huomenna palauttaan tänne, ja sitten ei me voida tulla niin kuin toista kertaa, tietenkään ei voi tulla kahta kertaa kaupunkiin viikon sisällä hervannasta, niin. Silloin jäi Vilhopojalta Galaxy of Terror näkemättä, mutta sen mä muistan tosiaan, että siellä oli sellaiset hienot sellaiset coveretut hyllyt, sellaiset vitriinihyllyt, missä oli näitä mustakoppasia Warner Home-videoita. Sattuiko tää oikein olla joku semmoinen virallinen joku Fazer-musiikin vuokrauspiste? En osaa sanoa, mutta kiinnostaisi todellakin tietää, että niin kun, oliko se niin kun, tai se mikä sen nimi oli, että jos joku siellä katsojista tunnistaa tämän mestan, niin pistäkää ihmeessä kommentti. Sitten kun sieltä Sokoksesta lähtee ulos, niin tässä oli, ensinnäkin tuossa missä on toi atelier, niin siinä oli pelikaani, pelihalli, oli pitkään 90-luvulla ja siellä käytiin pelaamassa muun muassa Virtua Fighteria ja Mortal Kombatia, se oli kovaa settiä kyllä, mutta melkein varma on siitä, että siitä oli iso videovuokraamo siitä pelihallia ennen. Ja siis mä oon melkein varma, että se saattoi olla se sama vuokraamo, mikä tässä oli. Tuossa Sokoksen tiloissa, niin se on muuttanut sitten isompaan paikkaan tuossa. Mutta mulla ei valitettavasti ei ole mitään muistikuvaa siitä, että niin kun siellä olisi tullut mitään videovuokrauksia tehtyä, eikä niin kun juuri mitään, siis ei mitään muistikuvaa, että olisinko mä edes käynyt siellä. Melkein varma on, että ollaan kyllä, olen käynyt siellä joskus, mutta mä en vaan niin kun nyt saa yhtään päähän, että olisiko siellä mitään hyviä tärppejä. Jälleen kerran karvataan katsojien näköhavaintoja ja tuntomerkkejä sitten tästäkin videovuokraamosta. Siinä on meillä kauppakeskus Ratina ja sitten siinä on vanha kunnon Koskikeskus. Mutta se, mistä me olemme tämän videon puitteissa kiinnostuneita, on ensinnäkin vihreät valot, eikä tuu kukaan päälle. Ja sitten sen jälkeen tämä, että Aleksanterin kadun ja Suvantokadun kulmassa, oliko se tässä kulmassa, missä on tämä Poppa Chick? Se oli joko tässä tai sitten toi seuraava myymälä. Niin oli yksi Tampereen keskusta varmaan vanhimmista ja laajimmista videovuokraamoista, semmoinen kuin Rainbow Video, kyllä. Mä en tiedä, onko täällä mitään tekemistä Rainbow, siis itse levittäjä Rainbow Videon kanssa, näiden klassisten sateenkaarifilmien kanssa, mutta sen mä tiedän, että niitä oli paljon vielä 90-luvun alkupäässä täällä niin kuin saatavilla. Niitä oli iso hylly ja perskale sentä. Se olisi ollut komiaa, jos siitä olisi kuvamatskua tallessa, mutta kun ei nyt sattuneesta syystä ole. Sieltä käytiin vuokraamassa, sen muista, että käytiin vuokraamassa ainakin John Carpenterin siis Halloweenin sateenkaariversiona ja sitten myös Hyökkäys poliisiasemalla sateenkaariversion. Lisäksi Carpenterilta oli sitten kyllä toi Escape from New York Nordic Videon julkaisuna. Eli tää oli todella niinku tämmönen old school video vuokraamo. Siellä oli varmasti paljon muutakin. Kaverini Ossi sieltä kävi kerran, löysi sen Olandia videon Demonin tai toi God Told Me To, se Larry Cohenin filmi, mikä on kohtalaisen harvinainen ja oli silloinkin jo tosi harvinainen. Löysi sen sieltä ja sitten se oli 10 markan poistohintaa ja sit sanoi, tai sellainen ei ollut rahaa ja meni automaatilla käymään. Ja sit palasi ja sitten voi vittu, joku kakara ostamassa siitä, porukat ostaa sille Demonia. Se oli sitten voi saakeli, sinne meni. Mutta siis näistä jutuista voisi päätellä, että tää on sitten pistänyt lippua luukolle joskus viimeistään 90-luvun puolivälillä tää Rainbow Video, mutta se oli saakeli sentään. Olisi kyllä kiva, jos siitä olisi niinku jotain kuvamatskua ja tämmösiä. Jälleen kerran katsoja kehottaisi laittamaan silminnäkiä havaintoja, jos muistaa laajemmin. Jaha, sitten ollaankin saavuttu tähän Tampereen Tammelantorin liepeille ja tässä kiinteistössä Tammelankatu, joku numero, en tiedä mitä, mutta se missä lukee nyt spesiaalikokoiset kengät ja vaatteet. Niin tässä kuulkaas oli sitten silloin aikanaan ne Tammelantorin makuuni ja voi pojat, täältä tuli vuokrattua Vilmipoikinen, nimittäin Catsmats asu tässä ihan kuule tässä kulman takana, sitten näytetään se vielä. Ja
tää oli aina se meidän krapulakokoontumispaikka siinä 2000-luvun alussa, että mä asuin tuolla, tuolla on Catchmatchin kämppä, vanha kämppä, toi keskellä toi lyhyt talo siinä. Niin aina tähän tultiin sitä krapulapäivää viettämään ja vuokrattiin sitä pari vilmiä sitten sunnuntai. Aina samat jätkät ja aina samat jutut. Ja aina kaikki science fictioniin liittyvät, niin melkein aina vuokrattiin. Useimmiten kauhua ja kaikkea. Mutta siis mä en oikeastaan halua siis makuuneista puhua tällä videolla kauheasti, koska ne on semmosia tylsiä franchise-ketjuja, franchise-vuokraamoja sitten, että ne oli sitten niinku about niinku semmoinen hallitseva vuokraamomuoto sitten 90-luvun lopusta sitten aina 2010-luvun puoliväliin lähtien. Kaikki muistaa makuunit, ainakin useimmat, jonnet ei välttämättä, joo, mutta siinä oli se tosiaan tämä piste, ja muistan, tässä tuli ainakin vuokrattua Friday the 13th osat jotain, kun tuli Paramountin DVD:nä sitten, ja sitten tuli vuokrattua ihan about mitä tahansa paskaa, monet niistä oli tosi paskoja, se Fuckface-elokuva, se mikä se on se, joku slasheri, aina kaikki missä oli K-18 vuokrattiin, joo, ja sitten siellä oli ne söpöjä simpsakoita myyjätyttöjä, niin aina Samin kanssa mentiin ihan hauskuttaa, että niinku kysyin, että onko teillä uusinta Jasonia? Mitä uusinta Jasonia? No mäpä kato. Meillä on Jason X. Me ollaan nähty se jo. Onko uusinta Jasonia? No mikä se on? Jason XXX. Joo. Sitten se toinen tapaus, mikä muistuu mieleen tästä, niin oli se mä luin almanakka, siis aamulehdestä almanakkalehdestä, että silloin vielä oli videoarvosteluja siellä, niin luin siitä, että on semmoinen science fiction elokuva ilmestynyt VHS-nä kuin Reptilian, niin sehän oli nähtävä. Ja me käytiin joka saakelin keskustan makuuni läpi, että missään ei ollut Reptiliania. Mutta sitten löydettiin se sieltä Satakunnan kadun siitä Plevnan läheltä sieltä, ja se on varmaan on ainoa kappale, mitä Tampereella on otettu vuokra. Siis se on todella harvinainen vuokrakasetti. Multa löytyy se kyllä. Ja se vuokrattiin ja siitä odotin kovat odotus, ja vittu, se oli täyttä kultakakkaa kyllä, joo, se. Ja se vittu, mä ajattelin, että tää oli niin hyvä filmi, että sit kun mä palautan tän, niin mä menin kosiin sitä myyjää, mutta se olikin joku jätkä sitten, kun palautin. Niin. No niin, sitten tässä tämmönen kuin Kalevan puistotie 16, ja tässä toimi semmonen kuin Video 16. Mä en oo ihan varma, että mikä se näistä liikkeistä oli. Mä voisin arvioida, että se on varmaan tää TV-huoltopiste, ehkäpä. Mutta joku se näistä oli, ja tää oli tämmönen vuokraamo, mistä mä en edes ollut tietoinen. Paitsi sitten, kun vasta tässä niinku Rauhaniemi-aikoihin, eli 2000-luvun alussa, ja tää oli sitä aikaa, kun alkoi vähän niinku semmonen meikäläisen tää VHS-kiinnostus oli sellainen aallon kuopassa, kun oli DVD:t just saapunut, ja sit DVD:tähän piti sitten hommata. Mutta any case, tässä oli tämmönen tosiaan Video 16, ja tulin sitten tästä, kävelin ohi, olin menossa tonne Rauhaniemeen kohti, ja poikkesin sinne, ja ilokseni siellä oli poistomyynti, se oli just lopettamassa siinä, ja juman kautta, siis sen mä muistan, siis se oli ihan seinä täynnä Warner Bros. Kasetteja, näitä mustia tämmösiä, ja ne oli kaikki kympi, tai siis ei niissä välttämättä ollut hintaa, että siis sä otit siitä kasetin ja sit menit esittää se sille myyjälle, se heitti siihen jonkun hinnan. Ja täältä ostin yhden kasetin, sen muistan, se on mulla tässä kädessä, se oli, yes, Galaxy of Terror, kauhun planeetta, sen ostin täältä sitten, kun tämä oli just se, mistä mä puhuin, mistä olin nähnyt siellä Sokoksen siellä helvetin, mikä se ikinä vuokraamo olikaan, ihan killinä. Ja siitä lähtien haaveilut, että iso keini, kauhun planeetta, se pitäisi kyllä nähdä, ja sitten se löytyi. Ja mulla sattuu olemaan tässä vielä vanha ostoskuitti, se on ollut tässä Video 16. Näkeekö sitä kukaan mitään? Ei varmaankaan. Video 16, Kalevan puistotie 16. 10 € oli tämän hinta sitten, ja ostospäivä on ollut semmoinen kuin 1.6.2003 sitten, että melkein 25 vuotta siitäkin on kyllä kulunut sitten, että niin kun, kaupat, joita en ole sen jälkeen katunut, mutta voi saakeli sentään, että kun olisi joku valokuva tai joku semmoinen niistä valikoimista, mutta kun ei oo. Ja se täytyy ymmärtää, että niin kun siihen aikaan niin siis ei kännyköissä niin kauhean hyvää kameraa ollut. Ei niitä kuvia sillä lailla räiskitty. Ja valokuvakamera, ei kellään nyt ollut valokuvakameraa mukana. Ja siis se on semmoista, niin kuin,
olisi kiva, jos olisi silloin älynyt niin ottaa valokuvakameralla räiskiä kuvia videovuokraamoista, mutta kun eihän semmoinen nyt tullut mieleen, koska tuntui siltä, että nämä tulee olemaan ikuisesti, mutta toisin oli. Tulin kuule hervanassa poikkeen vanhoille huudeille ja tähän Helapuistoon. Tässä on tämmönen pizzeria ravintola Heval, mutta ennen tässä kohtaa... Hei, mitä vittu? Oho, morjesta. Kato, morjesta. Kato, Catchmashikin saapui paikalle. No niin, morjesta, mitä kuuluu? Ei tässä mitään, mä olin ihan iltakävelyllä. Joo, iltakävelyllä. Ja mitä sulla tuolla mikrofoni tossa? Ei, en mä tiedä. Joo, kato, kun se on normaali. Mulla on samanlainen, se yhtäkkiä me voidaan puhua yhtäkkiä. Luonnon ääniä nauhoittelee. Joo, se on kyllä fiksua se. Mutta hei, olin täällä kuvaamassa kuule Hela-videosta pientä muisteluvideoa. Niin sun mielestä se oli tuossa keskellä vai? Ja siis mun mielestä se oli tässä näin tästä ovesta sisään. Se oli niinku toi tila tossa. Että sitten tuossa oli kotipizza ja sitten siellä pikkunen baari vieressä. Siis kotipizza ihan varmasti oli tossa. Se oli tuossa keskellä, joo. Niin siitä on. Niin mutta mä oon sitä mieltä, että se oli tossa kulmassa. Mä oon sitä mieltä. Joo. Mutta kuitenkin Hello Video oli semmonen niinku vähän yhden äijän pitämä firma. Niin varmaan on. Ja sieltä sai, siis se oli näitä vähän niinku second tier tämmösiä vuokraamoja. Että siellä oli kaikkea näitä spukefilmejä, tämmösiä Magnum-videoita. Ja niin oli. Muistan, että siis Tappava käsi ainakin vuokra. Joo, niin oli. Sitä kantta käytiin monta kertaa katsoa, ja, varmaan. Ja mun mielestä, mä jotenkin muistan, että myös The Forest olisi täältä ollut. Mutta se saattaa olla sitten siinä K-videollakin, mikä tulee vähän myöhemmin sitten. Mutta Hela-video oli hyvä tämmönen meidän lähivuokraamo. Nintendo-pelin sai sieltä vuokrattua. Semmonen missä oli se chapperi mukana. Joo. Ja kaikki. Ja me käytiin usein niin kuin lainaamassa Nintendo ja sitten ei otettu siihen pelejä ollenkaan, kun sinne maksoi aina enemmän. Niin. Sitten me tultiin sulta lainaa pari peliä aina siihen. Joo. Niin kuin, otettiin vaikka Irrin kanssa tuohon. Pidettiin yökyläilyssä, joo. Niin pelattiin Mintsukkaan. Mutta se oli sitä aikaa, kun ei. Siis ne maksoi rahaa, niin pitää. Siis niinku se oli kätevä tapa tutustua niinku tommoseen Nintendo. Ei meillä mitään Nintsukkaa. Niin just. Mutta sitten hei tässä Hela-videossa sitten tai pizzeria Hevalissa, niin siinä oli semmoinen hauska pieni erikoisuus, että siellä oli semmoinen arcade-peli, semmoinen peliautomaatti, RAY:n peliautomaatti, semmoinen videopeli. Joo. Mun mielestä se vaihtui kuukauden tai kahden välein sitten. Ja siellä niin mä oon varmaan aikaisemminkin puhunut tuossa videoilla siitä, mutta ainakin mulle muistuu elävimmin niistä mieleen toi Aliens, Konamin Aliens-peliä. Silloin kun se tuli pelattu, että satana kun hyvä peli, että koska hän tulee Nintendolle, ei ole ikinä, siitä ei mitään kotiporttia siitä arcade-pelistä. Okay. Se on varmaan näitä, tiedätkö, että Konami on lisensoinut sen, tiedätkö, pariksi vuodeksi. Me tehdään tää peli, okei, te saatte pari vuotta, sitten that's it. Se laukee se lisenssi. Ja sitten sä muistelit sitä... Quixia pelattiin, niin. Sitä me pelattiin tuolla, se missä halutaan sitä aluetta, pienennetään kilpailua. Niin se menee semmoinen monsteri siellä alueella, sitten sä vähän niin kuin valtaat siltä tilaa se. Joo. Ja se oli Gameboylla se peli kanssa. Niin oli, mutta se oli Gameboylla Quixi, mutta se oli tuossa arcadessa se joku toinen nimi. Joo, voi olla, että siinä joku toinen, mutta ihan sama peli se oli, mä muistan, sitä me kyllä pelattiin. Joo. Ja sitten mä muistan, se oli pari räiskintäpeliä, oli semmoinen kuin Hellfire, missä oli hyvät musiikit. Ja sitten Truxton 2, missä oli helvetin hyvät ne lisäaseet. Niitä aina tuli pelattu. Mä en sillä äijällä varmaan meni vähän hermokin välillä. Että... No varmaan. Aina... Se oli pieni kauppa, se oli kuitenkin tosi pieni niin, se oli, tila. Niin just tosi pieni tila, se oli täynnä. Siinä oli ahtaa ne hyllytilat. Sitten siellä kulmassa se jätkät tulee siellä jee, huutaan tällä. Niin. Että niin kuin, En mä tiedä, mitä se sai siitä, tiedätkö niin itselle. Kai se jotain sai, niin. Mutta niin kuin no, se. No mutta tommosen pienyrittäjän tarvii ottaa niin. Kaikki pikkuroposet, mitä joka paikasta tulee. Sitten hei, Helapuistolla kun ollaan, niin tässähän on sitten toi grilli. Tai no ei se, mikä toi nykyään on? Se on joku varasto vaan, se on tuo Hevalin varasto. Mutta sillä välin kun kävellään sinne, niin tässähän me voidaan sanoa, että mistä tuo Hevali on tuttu. Niin. Sieltähän me saatiin pizzalaatikot. Pizzalaatikot. Saatiin hyvällä dillillä rullakepakkoja. Kyllä. Hän on tosi mukava, se tyyppisen omistaja. Hyvät on pizzat ja kepapit, kyllä. Niin, tää on nykyään varasto, mutta tässä oli siis ennen kikkari, Helapuisto. Sillä oli jo ihan pienenä, kun mähän olen asunut siis tuossa ihan kadun toisella puolella. Niin, se on toi talo, mikä tuossa näkyy ihan suoraan edessä sitten jo. Niin, tässä käytiin aina ostamaan sitä irtokarkkeja. Joo. Tästä ikkunasta katsottiin, että noita 10 sentillä, niin, 20 sentillä. pennillä. Niin, pennillä. 20 pennillä noita matoja, lakumatoja, sitten...
Liitulakuja ja sitten... No mitä sä oot? Mulla on 3 markkaa rahaa. Ja, mutta tässä me aina käy. Niin. Ja sit mä muistan, että tässä oli se kato kassa tässä. Niin. Ja sitten siellä oli semmonen vihkonen, missä oli tiiäksä noita niinku kansia. Niinku videoiden niin, kansia. Niin, että pystyi vuokraan. Niin. Tästäkin pystyi vuokraan sitten kyllä, että tota noin... pystyi vuokraan videoita ja ainakin muistaisi, että tästä olisi... Mä en yhtäkkiä muista, että mikä täsmälleen olisi tuota Hela-videosta vuokrattu, mutta sen mä muistan, että täältä tuli ainakin vuokrattua ton Chris Christoffersonin semmonen, se oli joku Millennium, joku semmonen science fiction filmi, niin sen mä ainakin muistan tätä. Ja sitten varmaan toi Alien Nation tuli tästä. Joo, ja siis sen mä muistan, että tuo ihailtiin monta kertaa tappavaa käsileffaa. Niin. Se kansi oli kyllä niin upea. Joo, tappava käsi. Joo. Ihan mahtava. Se on kyllä surkea leffa. Kerta kaikkiaan se on The kyllä projected se on näitä, leffoja just niin, vähän niin kuin Slithis. Sitä niin kuin tekisi mieli tykätä sitä kauheasti. Olen monta kertaa katsonut sen, mutta aina se on vaan yhtä surkea. Niin, ei vaan jaksa. Ja siinä se on vanha kunnon Arjuska. Tässä on legendaarinen baari, missä varmasti mekin ollaan monta kertaa. Monet huurteiset kyllä nautittu. Eilen viimeksi. Todellakin, mutta se oikea syy, miksi me ollaan tässä, niin on tuo sun takana oleva Hervan pizzeria. Merva. Hei, kuka siinä? Joku satana Hervana hurja sieltä tuli. No niin, Antti tuli paikalle. Ja tässä tehdään tämmöistä Hervanta video nostalgia kierrosta. Kyllä sä varmaan. Se on oikein. Mutta just oli puhetta tuosta Mervan pizzeriasta, niin sen tilassa oli mun mielestä se oli Makusgrilli. Sen nimi oli Makusgrilli. Joo. Ja siellä joskus tuli lihapiirakoita haettua siitä. Mutta siellä oli sitten semmoinen tosi pieni filmihylly. Ja irtokarkkeja. Mutta jos se irtohylly tai filmihylly, niin mä en todellakaan muista mitä siinä oli. Mutta se oli just semmoinen klassinen semmoinen grillin videohylly. Kun mä kysyn. Niin. Sä et siis muista, että kun tässä on ala-asteella ollut joku grilli. Niin, mä en muista, mitä filmejä siellä en, on yllä. En, siis niinku... Aika erikoista. Joo, siis mä otan tästä täydellisen häpeän kyllä. Tämä niinku. Aika pientä niin. Dedicationia tässä. Kyllä nyt mun täytyy varmaan lopettaa nää. Mä en edes muista, tämmöset. Että siellä olisi ollut videohyllyä. Kyllä se oli. Siellä yksi semmonen joku pieni. Joo, semmonen pieni. Ja siis niinku mun mielestä taas niinku näitä tosi tämmösiä spuke-filmejä. Että ei minkään ison levittäjä, vaan just näitä halpoja niinku, tiedätkö? Niin, jotain tämmösiä partneria. Just tämmösiä neukkuninjoja ja semmosia. Oi, mutta... nyt kun mainitsin, niin joo, mä muistan, että siellä oli jotain kusisia VHSia myöskin, mutta joo, se ei varmaan sillain, että niinku ensisijaisesti niin. VHS. Ei, kun se oli grilli. Ei siellä herättänyt kiinnostusta, vaan joku muu asia. Niin. Sitten se vieressä tuossa Mätsin pään takana oli heti Parturi Jarmo. Joo, silloin oli Parturi Jarmo. Parturi Jarmo, ja se oli legendaarinen siitä, että se oli yksi hiustyyli miehille ja se oli siili. Se oli jenkkisiili. Jenkkisiili, niin kato, sivuilta lyhyeksi päätä pohti. Joo, kyllä. Se oli myös tämmönen niinku miesparturi, kenen edelläkävijä oli tää Jarmo. Niin. Siellä oli sukkahousut jalassa, mä muistan. Joo. Leikkasi hiuksia ja oli oikein semmonen stereotyyppinen parturihahmo, mitä voi. Joo, se oli vähän tämmönen aikaansa edellä, niin sanotusti. Kyllä tuli vuodesta toiseen käytyä. Joo. Aina kun koulukuvissa oli. No siis mä jo joskus sanoin, että en mä halua niinku Jarmolla, kun se vetää aina niinku, se vetää niin lyhyeksi. Mutta kyllä mä sit kuitenkin menin. Me asuttiin tuolla Kemian kadulla tuolla noitten puitten takana silloin, mutta niinku. Tietysti tässä nyt ajat vähän sekoittuu, koska nythän me pysytään niinku tosi pienen alueen sisällä tässä, että niinku. Joo. Ja sitten ollaan saavuttu aivan toiminnan ytimeen, nimittäin nyt ollaan ihan Hervanan keskustassa ja juurikin selkänne takana osoittamassa suunnassa. Tässä jälleen kerran parturikampaamo on ruudussa, mutta siis tässä oli se, sä tiesit nimen, Videoviihde. Videoviihde. Varmaan en tiedä, onko ollut ensimmäisiä, mutta niin varmaan isoin Hervannan niin vuokraamassa. Kyllä. Siis mä oon ihan samaa mieltä. Ja siis se oli semmoinen oikein kunnon perinteinen vuokraamassa. Se on semmoiset hienot semmoiset vitriit, missä oli sellainen kuverrettuna. Ja ne kaikki ne oli sellainen tiedätkö, kansipuoli niin kuin päällepäin. Että ne ei ollut sellainen sivuttain stäkättynä ne kasetit. Ja siellä oli, mä muistan, siellä oli paljon Warner Bros-filmejä. Ja siis siellähän oli niin kuin ihan älytön valikoima, niin just kaikkea kauhua. Ja tää on hauska just tämmönen näin niin kuin
sen ajan ajanvietettä, että kun meillähän ei esimerkiksi ollut videoita kotona ollenkaan, kun mä olin kilu. Vasta sitten, kun mä ostin itse joskus teini-ikäisenä videon, niin meille tuli kotiin ekat video. Mä kävin siellä katselemassa vaan niitä videoiden kansia ja fiilistelemästä hyvin. Lukeen takakansin tekstejä. Ne oli varmaan myyjätkin ihminen, mutta jätkä tulee tänne aina katsomaan. Et se on varmasti ollut aina. Niin, ja sillä lailla niin johonkin ottaa mun ylös, että niin tämä sitten joskus kun tulee videoita, niin tämä otetaan sitten ylös. Ja sit me, sieltä mä muistan, että ainakin se oli vähän myöhemmin, mutta niin tuli ainakin sieltä vuokrattua toi Tappavaa terroria. Sitten Leviathan kuoleman laiva. Ja sitten ihan varmasti täältä tuli vuokrattua myös Kielletty maailma. Yes. Eli Forbidden World. Mutta täällä ei ollut Galaxy of Terroria ja se mua vitutti aina. Mulla on pari semmoista elävää muistoa täältä. Ne. Ensinnäkin toinen, niin kuin mä sanoin, että meillä ei ollut videoita kotona. Ne. Mutta täällä vuokrattiin noita SLT movieboxeja. Niin oli. Me pari vuokrattiin semmoinen movieboxi ja sitten joku läjä ja veli toi jostain kaverilta kopion. Katsottiin ainakin Predatorin määrästä ja Crittersi katsottiin. Joo. Ja sitten vuokrattiin jotain hömppäkomediaa ja tämmöistä. Joo. Mulla on kans hämärä muistikuva siitä, että olisi semmonen movieboxi kans tullut vuokrattua kyllä, että niin kun ei vielä ollut videoita. Jos mä oikein muistan, niin tuolla olisi myöskin niinku Nintendo-pelejä, mutta saiko niitä vuokrata vai siis... Kyllä. Oli Hello-videossakin. Okei, niin siellä oli niitä vuokralla. Niin. Ja sitten toinen tosiaan tää hauska muisto, mikä oli, niin joskus oli Hervannan Sanomissa mainos, että joo, nyt Lindforsin kadun videoviihteessä Eddie Murphy paikalla. Ja sitten siellä oli, niinku, siellä oli joku tuollainen, kun tänne oli alkanut tulee noita ulkomaalaisia opiskelijoita. Niin ilmeisesti katsottu, että näyttää tarpeeksi Eddie Murphyltä. Ja sitten se oli jakamassa siellä semmoisia niinku valmiiksi painettuja Eddie Murphyn nimmarilla olevia kortteja. Tai ihan mahtavaa. Kyllä se varmasti oli tehty niinku aikuisille selväksi, että kyseessä ei ole oikea Eddie Murphy, vaan semmoinen luukalaike. Niin. Olisikohan sillä ollut joku semmoinen, tiedätkö, vähän niin kuin Coming in America-tyyppinen viitta päällä. Ja ihan mahtavaa. Ai. Siis tuollaisia mainostempoksia pitäisi tehdä. Mieti, kun tänäkin päivänä justiin olisi jossain. Arnold Schwarzenegger. Joku podari vaan tuolta. Come on, I don't drink milk, I drink beer. Mutta joo, se oli tosi hyvä vuokraamo ja siitä on niinku tosi harmi. Mäkin muistan, että jollain me käytiin täältä kyllä vuokraamalla. Siis toi olisi semmoinen paikka, olisi tosi kiva nähdä, kun jollain olisi kuvia, mitä siellä on. Niin. Kun ei, siis niinku muisti ei vaan riitä siihen niinku ihan sen. Muutenkin semmoista just ajankuvaa. Niin. No varmaan löytyy jostain vanhoja kuvia herran. Siellä todennäköisesti. Varmaan voisi löytyä jostain mikrofilmiltä tai millä tavalla ne nyt onkaan nykyään skannattuna, niin joku juttu siitä. Koska mä muistelen, että sitä oli niinku Hervannan Sanomissa oli sitten jälkikäteenkin vielä joku juttu, että se Eddie Murphy olisi ollut täällä niinku videoviitteessä jakamassa nimmareita. Vitsi, toi on kyllä priceless. Mä en tommoista... Pystikö joku katsoja pistää paremmaksi ne. Tälle? Joo. Että tässä ollaan sitten sisällä Duossa. Elikkä entinen Tapsantori kautta. Mikä se toinen oli? Juuri. Ja tässä, missä lukee nyt Subway. Niin oli Hervannan R-kioski, tai se ensimmäinen mun mielestä R-kioski. Ja okei, mä en nyt tässä videossa kauheasti halua puhua mistään franchiseista ja tämmöisistä niin kuin ketjuista, mutta tässä oli helvetin hyvä valikoima siis niin kuin filmejä. Siis, muistan elävästi, että siellä oli Star Warsit oli, mutta ei ollut ykköstä. Oli Jedin paluu ja Imperiumin vastaisku. Ja sitten mä niin kuin mietin, että vitsi, miksi tässä on sitä ensimmäistä? Mä haluan nähnyt kaikki niin kuin, siis jotenkin mä tiesin, että tää on niin kuin, ei ole se niin kuin, että se ei ole Tähtien sota, vaan jatko-osat vaan. Ja sitten mä ihmettelin sitäkin, että miksi Darth Vader, onko se oikeasti noin iso siinä leffassa, tiedätkö? Siinä kannessa se on kuvattu, sieltä tulee niinku viitanalta tulee niitä aluksia. Tehtisikö sulle joskus sitten myöhemmin nykyään, että miksei sitä ykköstä ollut? Se on varmaan, siis se on niin harvina ja siis varmaan siitä niinku, tiedätkö, vuokraoikeudet on rauennut, niinku, se on niitä ensimmäisiä, niin, ettei ole vaan niinku enää tiedätkö, oikeuksia tai printtejä siitä. Niin, mutta joo. Kyllä hauska tämä Tapsantori, siis duo. Tapsantorihan loppuaikoina on sillä lailla tohon. Niin tässä oli viinakauppa. Just tässä. Eteenpäin oli sitten myöhemmin Alko, joka tietysti muistetaan. Mutta silloin ihan mä kyllä muistan, kun kilona muutettiin Hervantaa. Niin nämähän oli kaikki niinku just tämmöisiä pikkuliiketiloja ja tossa oli se. Ja mäkin muistan, että se oli varmaan niinku jotain ihan semmoisia niinku kiluaikoja. Ja mä pääsin heti hervantalaisuuden ytimeen, kun tietysti just katselemassa jotain videohyllyä ja tälleen hypistelemässä karkkipusseja. Sitten tuli kaksi jotain isompaa. Ja niin, hei vittu,
vittu rahat tänne. No ei vittu. Tällainen perinteinen ja sitten äkkiä hippulat no. Hippuen itkien. Ei, ei, tuli voi ei. Mutta tästä vielä RG:stä mä muistan sen, että siis täältä tuli Allianssi vuokrattu ja se oli sillä lailla, että sanoin, mä menin niin kuin ensin sinne vuokraamoon, kun tiedettiin, että joo, ei ne varmaan vuokraa mulle. Ja sitten mä menin sillä lailla, mä osoitin sitä hyllyssä, että Aliens, ja sitten mä kävelin pois muina miehinä. Sitten meidän äiti tuli siitä, että joo, okei, mä vuokraan. Näin me saatiin. Näin me saatiin. Vaikka ei niistä franchiseista haluaisi puhua, niin kyllähän toi kyseinen kioskiketju oli siihen aikaan, just 80-90-luvulta, että tässä semmoinen aika niin kuin number one. On tottakai. Video, niin kuin videovuokra. Joo, ihan oikeesti. Ihan helvetin kalliita. Mä muistan, että se oli varmaan 40 markkaa. 30, siis sama hintainen kuin elokuvalippu. Että sä sait vuokrattua niin kuin uutuus. Sitten sä pystyt katsoa se vaikka niin monta kertaa, kun sä haluat siellä kotona. Mutta ärkeästi, mä muistin, että siellä oli aina niitä sinikantisia, oli sinne Essillä. Joo, tai kuin Showtime. Showtime, joo. Niitä ei ollut missään muualla. Mm. Se oli kato niitä... Siellä on ne tietyt filmit, että on pakko mennä R:lle. Se oli kato se Showtime, se oli niiden oma se brändi, tai se R-rautakirja ja Showtime. Se oli vähän niinku niiden keksimä se juttu, se vähän niinku parempi. Joo, mutta siinä oli se rautakirja, siis niinku rautakirjahan, siinähän oli se... Silloin ihan back in the day, siis 80-luvun alussa, niin eikö sillä ole siis oma vuokravideolevitys? Joo, joo, siis se on levittäjä. Niin. No tää on hankalaa se, mutta se on ensin ollut levittäjä, sit niillä on se oma trademarkki, se Showtime sitten. Ah, ja, okay. Mutta siis esimerkiksi rautakirja on levittänyt justiin nää Star Warsit ja nää. No joo, siis se oli tää punakantisena, niin, mutta jo kuitenkin. Joo. Napsukantisena. Niin, napsukantisena. Sitten sit täytyy vielä sanoa, että R-kioskessahan oli se hyvä puoli, että siellä, no se alkoi olla varmaan sitten 90-luvun niin kuin alkupuoliskoa ja 90-luvun puoliväliä, niin sieltähän käytiin kollaan aina noin vuokrapostit kanssa. Kyllä. Mä muistan, siis se oli aina niin kuin, jos sä kävit jossain vaikka olemassa jossain niin kuin vieraalla paikkakunnalla, niin sitten oli aina pakko mennä katsomaan paikallisten R-kioskien vuokrapoistoloota. Kyllä. Sieltä tuli just Carlitos, Veitä ja siis joo. Paljon showtimeja, niin kuin esimerkiksi joku Dead Ringersin muista. Joo, siis, ja isokoppasia. Sen muistan kanssa, että niinku silloin niinku justiin näin, että niinku jos oli myyntikas, että se oli pienikoppane, niin sit piti niinku päivittää isokoppaseksi, että jes, mä löysin vuokrapoistona, vaikka todennäköisesti se oli huonommassa kunnossa niin. se siis vuokrakas. Sitähän aina puhuttiin, että ne niinku vuokrakassujen nauhat oli parempi laatuisia, koska niiden oli pakko olla niinku siis kestävämpiä, niin. Että ne kesti se vuokrakäytä. No. Sitten kun ne oli ollut kierrossa sen muutaman vuoden, niin nehän oli hinkattu niin totaaliseen. Niin, mä en kyllä oikeesti tiedä, että onko sitä, ainakaan siinä niin kuin, tiedätkö, 90-luvun puolella. Niin, saattaa olla, siis niin kuin, kyllä niissä varmaan lähtökohta se oli alun perin parempi, mutta sitten niin kuin 90-luvulla, niin oliko se sitten kauheasti parempi? I don't know, mutta niin. Hei, tosta vielä yläkerrasta vähän pari sanaa, että tuollahan oli toi Hervanan NS Spuke Divari. Se on itse asiassa tuolla noin. Niin. Se on nytten kokonaan kuntosali ja me ei päästä sinne, mutta... Se pitää vielä sanoa, että siellä oli sitä ennen toi Isabella Casabella. Samaan aikaan, siis niin. Siellä oli se Hervannan antikvariaatti. Niin se ravintola. Niin, ravintola oli. Ja sitten sen mä muistan, että ensimmäinen video, mikä tuli ikinä vuokrattua, niin siitä Isabella, tai se oli joku muu varmaan sen nimi, niin siellä oli pieni vuokrahylly ja sieltä tuli vuokrattua King Kong Kauhun saarella kyllä, Euroopan visioon. Se oli ihan ensimmäinen vuokravideo, mikä olen itse niin kuin, vuokrannut kyllä. Siis, tai siellä niin kuin, meille tulee himaan niin kuin, sitten. Mikä. Ja tää oli mitä, 90-luvun? Vai 80-luvun loppua? 80-luvun loppua, että niin kuin, miettikää, että vie siihen aikaan. Tää ravintolan nurkassa niin. Videovuokraushylly. Se oli heti kertoo aika paljon niin. Sitä, koska siis sehän oli just sitä 80-luvun niin kuin, sitä vuokravideoiden kulta-aikaa. Boom, se, että joka ikisessä Huoltsikan nurkassa, joka ikisen niin kuin, grillikioskin nurkassa, kaikissa mahdollisissa paikoissa oli se semmoinen yksi, tiedätkö, vähintään se yksi semmoinen pystyständi, missä pyöri tälleen ne niin. Niin se videot, joita pystyy katsomaan. Mutta joo, se oli mutta se. Siis toi just toi Hervannan antikvariaatti, niin siellähän oli kyllä niitä myyntivideoita ja muistan yhden kaverin sanoneen, että se olisi sieltä just joku Mad Maxin vanhan VHS, minkä siis itse löysin toisaalta Hervannasta. Hän oli löytänyt sen tuolla ja mulle se brändäytyi ehkä enemmän semmosena, että siellä oli aivan saatanan hyvä
sarjakuvalehti valikoima. Siellä oli kyllä. Joo, se oli ihan Tinkeria, Ellita, Tällia ja Marvel-lehtiä ja joo, ihan siis ja... se oli kans niinku pieni myymälä, mutta siis ihan niinku katosta lattiaan niinku ihan täynnä lehtiä se ja seksilehtiä. Siellä oli seksilehtiä. Ikinä uskaltanut kyllä mennä. Kyllä mä muistan, että se mun sarjakuvalehti aika kun siellä kävi, mä oon varmaan ollut jotain alle 10, eli se on ollut jotain 80-luvun loppua. 90-luvun alkua, kun siellä on käynyt. Se sitten... oli kyllä semmoinen, että tonne ei sitten tää pojat oo asiaa tonne puolelle, kun mälä. Ja sitten oli Nintendo-pelejä, se otti vaihdossa niitä. Mun mielestä silloin, kun sä veit kaksi peliä, niin sä sait yhden. Semmoinen... Reilu kauppa. Reilu kauppa. Kauppa, se on mikä kannattaa. Mm. Joo. Jaha, sitten ollaan saavuttu tähän opiskelijan kadulle ja tämähän oli kovaa huudia. Tossa mä asuin tossa talossa opiskelijan kato kolmosessa silloin kun kuvattiin juhlajätkiä. Ja tässä kuulkaa se oli semmonen vuokraama kuin K-video. Ja tää oli just vähän Hela-videon tyylinen tämmönen vähän sekunda-video myymälä, videovuokraamo. Siellä siis joko Hela-videossa tai tässä oli se The Forest. Sen muistan ihan varmasti. Ja sit, no one can escape from the hole. Niin, jotenkin mä muistan hämärästi, kun me puhuttiin sitä tappavasta kädestä siellä Hela-videossa. Niin täällä oli kans tappava käsi, mutta se oli tota sillä toisella kansalla. Pikkusen confusing kyllä, koska... Niin. Näin. Mutta niin kun, mä en sitä jo minkä vitun takia mä muistan tommosen asian, mutta niin kun, it must be true kyllä. Mun täytyy sanoa, että mä en oo ikinä käynyt K-videossa, että tää on mulla mennyt jotenkin ohittaa, että mä en tiedä, että miksi... Siis mä luulta siis koko tää pikkukeskus tässä näin on ollut jotenkin niin väärällä nurkalla sitten. Niin. Rubensissa. Sitten kun tietysti Rubensissa käytiin. Mikä toi baari nykyään? Onko se baari enää? Onko Seppä? Vanha Seppä. Niin, vanha Seppä. Joo, se on vieläkin vanha Seppä. On se aika kauan ollut vanha. Mutta joo, silloin oli ennen Rubensi siinä ja siellä hän kyllä nyt tuli useammatkin kuin yhdet oluet. Ja siellähän on kuvattu useampaan Interest-videotuotantoon. Ihan hervonna hurjia. Mutta hei, tässä on joku tommonen pizzeria. Joo, niin siinä oli toi R-kioski niin, silloin. Että just kun Antti mainitti tuossa äskeisessä paikassa, että niin kun tultiin aina bongailemaan näitä vuokranauhoja, niin mä muistan tästä R-kioskista, mikä tässä sitten oli tämän Teistipizzan tiloissa, niin sieltä tuli montakin hyvää isokoppasta bongattua. Esimerkiksi The Rock ja Face Off ja varmaan Leonikin sitten taisi tulla siitä. Ja siellähän me näemme vanhan sepän eli Rubensin sitten kyllä. En kuvaa ihmisiä terasseilla. ei tästä kuvakulmasta ei näy terassi. Mutta se on tämmöistä kanssa, niin kuin jos tässä taas tämmöinen kotiseutu nostalgiaa saa, niin tämähän on niin kuin sitä ehtaa oikein vanhaa hervantaa. Että kaikki nämä rakennukset on tässä jostain 70-luvun alkupuoliskolta ja niitä ensimmäisiä hervannan rakennuksia. Ja varmaan tämäkin kaunistus tässä näin ollut sitten ihan alusta. Aika lailla alusta. 70-luvun puolesta välistä jostain. Jeps. Joo. Että semmoista. Kaikkea jännää ajanvietettä on. Tulkaa Hervantaan, täällä on paljon nähtyä. Hervantaan, niin. Mennään Pohjois-Hervantaan. Au! No niin, se oli semmonen pieni ekskursio sitten. Hei, mitä te tykkäsitte? Tuliko teillä mieleen mitä omia videovuokraamo nostalgia-hommia? Siis semmonen asia, mitä mä oon miettinyt tuonne videospace.fi, että lisäisin semmoisen toiminnon, että vois niinku listata näitä videovuokraamoja, mikä yleensä mitä tahansa leffa myymälöitä, mikä saattaa olla vieläkin toiminnassa, mutta ennen kaikkea näitä tämmöisiä niin kuin, aikaisemmin toiminnassa olleita ja missä ne on ollut ja mitä niissä on ollut sisällä ja tämmöisiä, pitäisi olla semmoinen toiminto siinä. Mutta näillä me nyt tällä kertaa ja nyt toivoisin teidän palautetta siihen sitten, että pistä omat videovuokraamo muistelmat siitä sitten tähän kommenttikenttään alas, missä sinun mielestä on ollut parhaat videovalikoimat, missä on ollut lämpimimmät nostalgiset muistot ja mitä kaikki vaikka grillihommaa, polkupyörä korjaamoa, mitä kaikkea. Niin kuin näitä varmasti on paljon erilaisia tarinoita Suomenmaalta, jossa täälläkin oli hyvin laaja tarjonta ja erilainen kirjo kaiken näköisissä vuokraamossa sitten. Kiitoksia paljon Catchmatchille ja Antille, että jaksoit tulla hervanan päässä meikäläistä tuuraamaan sitten tämän videon ohella. Ja nyt sitten pistä tosiaan sitä palautetta ja aina tykkää ehdottomasti, jos niin tämä oli semmoinen mieltä lämmittävä video. Ja nyt jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin nyt on aika pistää kanava tilaukseen. Minä kiitän todella paljon, että jaksoit katsella koko tämän mammuttimaisen video. Ja
katso tästä seuraavaa videoa ja me palaamme jossain toisessa aiheessa sitten taas niin kuin näihin video nostalgia ja kaiken näköisiin muihin aiheeseen liittyvään. Se on moro!